nyt se sitten, hyvät ihmiset, vapaan Suomen vapaat kansalaiset alkaa. Teillä siis, niin kuin kuulitte tuossa kuuluttajan sanovan, teillä on tunti aikaa kysyä ylivelkaantumisesta. Hei setä, kerro mulle oikeesti, et mitä mä nyt teen? Päädyin liikaa velkaa ottaa, et mikä nyt eteen? Kun kalan vieraseen veteen, jouduin velkakierteeseen. En halun tähän ryhtyä, halun takasentiseen. On tässä kaupungissa vaikeaa. Jos ei oo rahaa, ja just nythän mä oon totaalisen PA. Joten mikä vois enää olla sen pahempaa? Velkojen varaan, en halua tulevaisuutta rakentaa. Halusin vaan pitää hauskaa, nyt mua vituttaa. Aina joku henki niskas ja raha haluaa. Ajattomakaa, kerrotaan siitä tarinaa. Halutaan velka ja tuunana ole, mut ei sitä huoleen. Se on meidän tyli elää, se on semmonen tyli, mitä nivan vaiheen takaa. Se on tyli, joka antaa käteen pelkkä kakka. Jos menit lana mulle, sulle on todellinen maan vaiva, joka vaivaa sua aina kun metiteet. Milloin saat rahas takas, niin makas kun petäs oma oli mokas. Kun menit mulle laina, pidän kyllä minkä lupa, mutta siihen menee aikaa sen takaa. Mutta nyt on pakko saada pari vissee, eli maksanko velkani, onpa aika. Tie meidän sydämiin käy lompakon kautta, meille ei oo nyt rahaa. Sä voisit ehkä auttaa, kunhan ite tarvitsee ihan heti palauttaa. 20 vaan, jää. Tie meidän sydämiin käy lompakon kautta, meillä ei oo nyt rahaa. Sä voisit ehkä auttaa, kunhan ite tarvitsee ihan heti palauttaa. 20 vaan, jaa. Ylivelkaantuminenhan puhkesi kriisiin, kun Suomi syöksyi lamaan 90-luvun alkuvuosista. Silloin syntyi tapauksia tuhansittain, jossa esimerkiksi takaajat joutuivat tilanteeseen, jossa velkataakka kasvoi. Luulit saavas jotain, mut et saanutkaan. Lainasit rahas, mut ne meni hukkaan. Luulet et oo tainnut, mut et saanut muutkaan. Joka kerta sama vastaus, milloin kysyt tulpaan. Tili tuli, tili meni ja lompakko keveni. Taskus reikä, kun huosit velkamäärästä repesi. Mepä siit, homma muualta rahojasi. Oma paon asiasi, ite lainasit vai tiesit. Ettu näkee niitä rahoja ennen kuin jostain tienaan. Ja kuka alkas pakatellest yhteiskunnan rienain? Kuka varmaan, ja jos niin, niit on varmaan aika halvaa. Mut heti kun on massi, niin lupaan et on teka. Kuva eka ostettuna, kun on salmiakki leka. Niin ja tietysti jotain kopperia, baaris tietysti menee muutama huhti. Joo, no kyllä mä luulen tästä se femma jää. Ja et oikein 50 senttiä, no okei pidä nää. Saat sit lisää, kunhan pääse pullo kerää. Siihen asti näkemiin, et hän huutele mun perään. On liikaa velka, joten tein tän demo. Jos ostit tän, pelastit mun sykä kohtalon. Seuraavaksi varmaan oisin myynyt meidän talon. Kiitos sijoituksesta, pääsit kaveriksi kamoon. Vie meidän sydämiin, käy lompakon kautta. Meille ei oo nyt rahaa, sä voisit ehkä auttaa. Kunhan ite tarvitsee ihan heti palauttaa. 20 vaan, jää. Tie meidän sydämiin käy lompakon kautta, meillä ei oo nyt rahaa. Sä voisit ehkä auttaa, kunhan ite tarvitsee ihan heti palauttaa. 20 vaan, jaa. Aina kun puhutaan velkaantumisesta, niin asiakasta neuvotaan sillä tavalla, että jos olet maksuvaikeuksissa, niin ota heti yhteyttä velkojaan. Ja tämä on varmasti ihan viisas neuvo, mutta nyt jos olet vaikeuksissa, ota yhteyttä tähän lähelle. Tie meidän sydämiin käy lompakon kautta, meille ei oo nyt rahaa. Sä voisit ehkä auttaa, kunhan ite